No, hieno lyönti. Jältä hyvin siihen punaiseen. Mitäs luulet? Vähän vauhdissa kiinni. Mutta silti. Aika jännä valinta. Häh? Se on vähän se mustalta. Joo. Pelimiehen valinta. Ei siinä mitään. Pinkkikin otti siitä sen verran sitä ensimmäistä punaista, että siihen tuli väkisin oikein leikkuun. Niin nyt sä otat sen näin päin sen punaisen. Mutta tuossa on taas juna. 8. Sitten ei kyllä tulla mustalle, paitsi jollain hirveänä hyvä. Ja taas vähän pitkäksi. Siellä on se keskipussi ja se punainen olemassa. Niin on. Yhdessä. No on se viety. On. No, 16. Sitten niinku tosta jotenkin sillai keskipussiin ja pakkaa nousu. Vähän kertautuu koko ajan. On pinkkikiroukset. Niin, sitten ei oo taas punasta enää. Jos ne katsotaan sitä mustaa, niin on siis ehkä... Kauheella alakierteellä sen pakkaa. Niin. Ei vittu. Ei tääkään oo kyllä, ei se tällä eikä jää. Joo. Ei sitä pitää. Ei mitään junaa. Se tulee tänne sitten. Mutta siitäkin pääsee kyllä punaiseen. No. 3. Tulee nakki mustaan. Mikä se nyt pomppii siitä? Olis toi alempi, onks toi ylempikin? Se on aika tarkka. Mä menin laittaa tuota vaalean. Mä voin syyttää sitä, kun tää ei mene. Ylös mustaan. 31.